Remo täällä, ja edessäni näkyy tämän kesän ensimmäinen giveaway. Ja siinä on Rasmus Ristolaisen movi. Mutta onko hommat nyt sitten näin yksinkertaisia? Periaatteessa joo, mutta fiksuna jäisin kuuntelemaan hieman. Elikkä taustotetaan homma sillä, että 14. kesäkuuta 2016 tuli tällä kanavalla 3000 tilaajaa täyteen. Ja jos puhutaan niistä spesiaaleista, niin tämä sitten olkoon se. Tätä 3000 varten niin mulla oli jotain ideoita, mutta mä en niitä pystynyt toteuttamaan, koska viime aikoina on ollut hyvin kummallista. Nimittäin joko mulla on ollut netissä jotain ongelmia, tai sitten Elkaton kanssa on ollut jotain ongelmia. Joten mä tyydyin tekemään tänne yhden pelaajan giveawayn, niin tässä, mut niinku periaatteessa tää niinku jakautuu koko kesän ajaksi, koska tää on vasta ensimmäinen pelaaja 7. Ja tää on ensimmäinen viikko 7. Puhutaan siis giveaway-viikoista. Eli NHL16 HUTin osalta, niin mä en enää tuu sitä veivailee itekseni, enkä tuu vaagereita enää pelaamaan, ja kun tää video on ulkona, niin myöskään bounteja en tuu enää pelaamaan, elikkä ne on aika lailla pelattu. Jos mä jotain teambuildeja teen, niin sit se on siinä. Ja sen myötä myöskin myin koko oman tiimin, lukunottamatta giveaway-pelaajia, ja vaikka tuo coinsimäärä nyt on tuo 2,2 milliä, niin yhteensä näissä giveawayissa, mitä tällä hetkellä on, niin arvoltaan tulee olemaan 850 tonnin edestä pelaajia. Elikkä siltä pohjalta. Ristolainen on näistä ensimmäinen. Kokonaisuuksissa noustaan sitten loppujen lopuksi siihen pisteeseen, että viikolla 7 on sitten 94 kokonaisuuksinen giveawayissa. Nämä giveawayt seuraavien viikkojen aikana tulevat siis ilmestymään lauantai-iltaisin kello 21. Loppu kesäkuun, koko heinäkuun ja vielä elokuun alussakin mahtuu. Joten millä systeemillä mä tuun toteuttaa nämä giveawayt? No, periaatteessa aika samalla menetelmällä kuin aikaisemminkin. Ideana on siis jälleen kommenttitulvat tämän videon kommenttiosastossa. Periaatteessa ainoa asia, minkä mä siihen kommenttiin vaadin, on PlayStation Network-tunnuksen. Totta kai siihen saa kirjoittaa jotain muutakin, mutta se PSN vaaditaan. Kuitenkin tässä hommassa on sen verran rajoituksia, että niitä kommentteja ei pääsisi lopulta syntymään 500, 600, 700. Sen myötä, että vain yksi kommentti per henkilö. Se on aika helposti sanottu. Mutta kuinka se toteutetaan tämän videon katsojakunnan osalta, niin se on sitten toinen asia. Vain yksi kommentti per yksi henkilö, jossa on PSN. Totta kai te voitte jotain muita kommentteja laittaa, niin kuin ihan yleisiä kommentteja. Mutta jos niissä on PSN mukana, niin sitten se lasketaan kaksinkertaiseksi. Jos kommenteista löytyy 2 samaa PSN-tunnusta eri käyttäjien toimesta tai saman käyttäjän toimesta, tai saman käyttäjän kirjoittamat 2 eri kommenttia 2 eri PSN-tunnuksella, niin nämä henkilöt diskataan tästä giveawaysta ja muista 6 loppukesän ajalta. Ja jos joku siellä miettii, että minähän en mukamas tarkistaisi kaikkia kommentteja aina ennen voittajan arpomista, niin silloin se on väärä olettamus. Tässä hommassa on myös toinenkin juttu. Elikkä sen myötä, että jotkut tulisivat ilmoittautumaan tähän giveawayhin toisilla käyttäjillä YouTubessa sekä toisilla PSN-tunnuksilla, mitä heillä on sitten omia käyttäjiä, ties kuinka monta, niin sen varalta käyn aina voittajan arpomisen jälkeen etsimässä täältä näin jollain perusteella sen kyseisen voittajan, pistän sen hakuun ja sen jälkeen katselen 68 000 hakupelaajan joukosta, totta kai, että keillä heistä on tämä PS Plus-merkki tuolla käyttäjän perässä. Koska jos te onlineissa pelaatte, niin yleensä se on siellä oltava, mutta aina tietysti pääkäyttäjällä. Joten sen myötä mä tiedän, että mikä on pääkäyttäjä ja mikä ei. Kuten täällä on hyvin monta semmoista, joka ei ole pääkäyttäjä, mutta siinä on taas yksi, siinä on taas yksi. PS Plus-tunnus kertoo sen. Joten jos arvon voittajaksi jonkun sellaisen, jolla ei ole tätä PS Plus-tunnusta, niin myös se käyttäjä ja se, kuka sen kommentin laittoi, diskataan myös kaikista seuraavista ihan vaan huvikseen, jos vaikka sille totta kai sitä pääkäyttäjää voi vaikka vaihtaa, niin siltä varalta. Joten olkaa sitten tarkkoja sen kanssa, että minkä PSN sinne laitatte kommentteihin. Joten missäs mä sitten oikein selvitän, että ketkäs voitti nää giveaway-hommelukset? Mites se sitten hoituu? No se hoituu sitten, että mä arvon voittajat ihan omassa rauhassani. Nauhoitan sen jollain keinolla. Pitäis varmaan sitä varten hankkia joku
tietokoneen näyttöön nauhoittava ohjelma. Tai sitten, jos olen niin laiska, että en hankisi sitäkään, niin sitten kuvaa vaikka omalla puhelimella sen giveaway-arvonnan, kun arvon randomisti ne kommentit sieltä esiin. Sitten kun mä oon tarkistanut voittajan, mä käyn tarkistamassa, että onko siinä se PS Plus-merkki, jos ei, niin sitten seuraava. Ja voittajalle arvotaan aina sitten 2 varavoittajaa sen myötä, että vältetään kaikki semmoiset, että jos voittaja ei tule vaikka ilmoittautumaan, sanotaanko nyt 3 päivän sisällä. Elikkä kun video tulee julki lauantaina kello 21, niin siitä sunnuntai, maanantai, tiistai kello 21 on takaraja sille, kun voittaja ilmoittautuu minulle. Mähän laitan siitä aina voittajalle viestin, totta kai. Jos se voittaja ei vastaa siihen viestiin mitenkään, että mitä laittaa myyntiin, mitä kortteja, mitä varten, että miten mä annan sen, niin sitten otetaan se varavoittaja siellä. Ja varavoittajalla on 2 päivää aikaa vastata siihen viestiin sen jälkeen, eli siitä keskiviikko torstai. Ja sitten jos ei torstaina kello 21 varavoittaja 1 ole ilmoittautunut viestille, niin sitten vielä varavoittaja 2. Sille annetaan 1 päivä aikaa vastata siihen perjantaihin kello 21 mennessä. Ja nämä kaikki voittoarvonnat, mä kuvaan ne siihen giveaway-videolle. Siihen seuraavan viikon vastaavaan. Ja liitän ne siihen. Elikkä ihmiset saavat sitten katsolla myös näistä samoista videoista, että voittivatko vaiko eivätkö voittaneet. Joten siinä giveaway-ohjeet pähkinänkuoressa. Toivottavasti mun ei tarvi niitä kerrata ensi viikolle. Varmaan jotain sieltä kertoilen, jos tulee jotain just semmoista kerrattavan aiheista, mutta toistaiseksi ohjeet olivat siinä, ja ne olivat hyvin selkeät. Koitin puhuakin mahdollisimman byrokraattisesti. Rasmus Ristolainen siis lähtee jollekin ensi lauantaina kello 21 ilmestyvässä giveaway-videossa, jossa on sitten myös jokin muu pelaaja giveawayissa. Nyt tässä ekassa videossa, kun ei ole tätä voittaja-arvontaa, niin voisi avata vähän paketteja. Koska miksipäs ei, koska tuota rahaa nyt näyttää olevan aivan liikaa. Tosin sitä on kyllä sen verta liikaa, että siitä voisi päästä eroon joillain muillakin keinoilla. Esimerkiksi siten, että joku ehkä ostaisi ne minulta pois. Ja voisin ehkä myydä ne. Jos haluatte tiedustella tästä mahdollisuudesta, niin tiedustelkaa suoraan PSN-viestien kautta. Huhhuh, kauppaa. Mitäs täältä ostas ja kuinka paljon? Siksi, koska 10 on ilmeinen tasaluku, niin otinpa sieltä 9 8750-pakettia, koska miksipä se ei. Joten avataan näitä sitten. Niin mä voin kertoa tästä vähän juttuja. Elikkä kesän videoista sen verran, että ajattelin kesä- ja heinäkuun ajan pistää 3 videota viikossa. Siis ihan sitä myöten se oli suunnitelma. Sen pohjalta jos Elkato antaa niin sanotusti myöten, eikä temppuile enää. Ja sitten jatkaa elokuussa 1 videon viikkotahdilla ennen kuin NHL 17 tulee. Ja NHL 17 ajatellen, niin mähän ostan sen kyllä heti, mutta mä en niistä videoista tiedä, että pystynkö mä niitä tekemään saman tien käytännössä yhtään siitä, kun täältä tulee jotain hikisee 84:sta. Mutta sen myötä, koska on ylioppilaskirjoituksia. Englannin kuuntelu on 12. syyskuuta, kirjallinen koe 16. syyskuuta ja biologian koe on 30. syyskuuta. Jotenka niihin valmistautuminen on huomattavasti tärkeämpää. Näin ihan niin kuin itsestäänselvyytenä jo sanottuna. Kun täältä jälleen jotain 84. Myöskin sen myötä mä ajattelin tehdä videoita vähän varastoon, että vois niinku oikeesti pitää jotain lomaa. Näistä ja kyllähän se kuulostaa siltä, että yksi video viikossa, että se tee mitään tyyliin, mutta onhan tässä jo tehty. Kohta on 600 videota jo tullut. Kohta. Ihan kohti sillä. 600. Mä olin tänkin videon kanssa just sen takia, koska Elkato on ollut niin pettymys viime aikoina, niin en oikein jaksanut tähänkään edes back openingiin niinku kaivaa facecamia tai vastaavaa. Oisin varmaan, jos olisi ollut niinku tosi hyvä meininki täällä ollut tässä, kun tuli joku piuks tai joku 83, 82, huono keskiarvo päässä lasku. Ja 85 paras tähän mennessä. Jihuu! Ja kun täällä on 5 pakettia jäljellä, niin voisin ottaa kyllä semmoisen esille, että tässä näitä NR-videoita on tehty kyllä aika paljon ja voin jakaa semmoisen nuoruuden kokemuksen tuomat tuulahdukset tässä viime aikoina. Kun niin ajattelin hankkia semmoisen hyvin legendaarisen omaa lapsuuttani edustaneen pelin
PS3:lle kokoelmana, eli nämä slait, 1, 2, 3, se Sly Collection. Mä en ikinä hankkinut sitä PS3:lle, koska se oli niin törkein kallis aina, mutta nykyään se on vähän halventunut, niin ajattelin käydä hakea CD-vaihdosta kesällä, koska NRi nyt on mitä on tässä vaiheessa. Siis kattokaa nyt tätäkin pakettia taas vaihteeksi, että siltä pohjalta. Niin ihan vaan kyselen tässä, että jos jotakuta kiinnostaisi, niin että vois sitä oikeesti jonkun videonkin tehdä, koska en nyt niinku alustavasti aatellut semmoista meininkiä. Vai jotain sitten niinku tutusti NR-videoita tai vastaavia. Aha, huutokauppa-raino, sehän on mukava. Tai vastaavia tämmöstä. Niin, voisko siitä tehdäkin jonkun polli? Mä laitan itse asiassa kuvaukseen jonkun videon deskiin jonkun äänestyksen vaikkapa sitä varten. Joten 4 pakettia jäljellä, nyt vois kyllä alkaa kelailemaan näitä animaatioita ollut tässä. On kyllä puhunut tässä, mutta nyt en enää. Oho, Teemu Selänteen legendakortti. No, onhan tuokin nyt aika, mutta en mä tiedä. Katsotaan, onko täällä takana jotain parempaa. Jaa, enpä sanois. No joo, te nyt tiedätte. Tässä on näitä legendoja nähty näissä mun videoissa aikaisemminkin, niin en mä nyt tiedä, jaksoko tosta nyt sitten innostua niin paljon. Ois sieltä varmaan jotain parempaakin voinut tulla. Mutta tästä jatketaan, kun on sitten, mitäs täällä on? 3 pakettia enää jäljellä. Jaa, voisko taas skipata animaatio? Mitäs sieltä nyt tulee? Mitäköhän mahtas? No en oo nähnyt näitä äijää kyllä aikoihin. Tätä en ikinä. Mähän en näitä voi kaupata yhtään mihinkään, niin otanpas täältä ne, mitä näyttää olevan hyvällä viimeisillä myynnillä suhteessa pikamyyntiin. Ja All Stars paita näyttää olevan semmonen. Samoin kuin nämä sopimukset on aina. Tosin ne kulutuskorttipaketit kyllä niinku romahdutti näiden sopimuksien hinnat siis aivan täysin kaiken kaikkiaan. Jotenka se kai siitä, end of story. Jotenka 2 pakettia jäljellä vielä. Ei kai siellä mitään pitkittämään. Availlaan vaan tästä näin. Ja sieltäpä tulee. Oi. Ketkä on saanut itsensä paketista? Nyt kyllä. Siis tää on kyllä taas harvinaisimmasta päästä. Katsotaas vähän tietoja. No en kyllä paljon maksa. Ja en kyllä oo kauhean harvinainenkin näköjään. En mä kyllä tiennykään kaiken näköistä tää peli joskus tarjoaakin. Eihän mä nyt tee itselläni mitään, vois kyllä pikaa myydä tästä pois vaan. Mä tästä näin 150 enää. Kun varsinkin niitä sopimuksia nyt oli kokoelmassa ja niinku varsinkin niinku alusta alkaenkin ihan törkeesti niitä EA:n kulutuskorttipakettien takia. Okei, no viimeinen sitten. Voidaan tääkin kelata ja kattella, että oisko nyt, kyllä mä luulen, että se viimeinen paras, niin ois kyllä tässä paketissa sitten kattellaas. Oi, Olli Jokisen päällikkökortti. Mä tiesin, että tää on kyllä hyvä back opening. Kyllä se tuli sieltä, kyllä se vaan on se kova. Olli Jokisen päällikkökortti. Se on kyllä, on se vaan niin päällikkö. Siis tää on kyllä paras nosto ikinä. Tää on kyllä 1 000 000 kertaa parempi kuin mikään Bure viime vuonna. Ei, se ei oo mitään tähän verrattuna. Paras nostopaketista siis yksinkertaisesti, mitä voi ees olla? Tätä kyllä veivaillaan ja pitkään vielä, mutta oliks täällä muutakaan sitten? No, eipä näytä oikein olevan. Nappasin tosta vielä Ollin kokoelmaa ja oisko se siinä tän videon osalta? Nää nostot oli kyllä niin hämmentäviä, että jätetään kaikki epäuskoisuuden kouriin tai jotain muuta vastaavaa, mutta kyllä oli ainakin hyvä back openingkin näin visuaalisesti ainakin, mutta se siitä tältä erää ja sitten ensi viikon lauantaihin tästä näin. Eipä mulla muuta tässä näin.